Sijoittamaan pystykorva. Kiva suoraviivainen rata. Valmistautuu tämän rataan tutustumisryhmä viimeisenä 49. Tätä kun on kattanut, mun mielestä on aika kiva silleen niin kuin näin kun katsoo. On ja koirilla on hauskaa, kun ne saa mennä suoraan. Kyllä, kyllä. Tää nopea vielä sanoa tuolla tiimissä. Neljän radalla menee 215 Espanjan vesivuora Oodi ja Ville Liukka. Agility-urheilijoista valmistautuu 217, 219 ja ryhmän viimeinen 220. Radalla hetki sitten Mimille Hannalle tulokseksi vitonen. Ja Mimmin radalle seuraavaksi numerolla 41.